karryyksää, mut nyt... En varmaan tätä mä oon vielä vastaan, tää on niin tankki, että mä snowballalla. Saa nyt vähän katsoa, mitä tapahtuu. Joo. Niin sun lahja oli Ignite, joo. Jaha. Joo, se mä oon päin siellä. Joo, 64 armor maata, vittu borro. Much fun, fun. Kyllä. Ei vittu, mä vein ne ahkaan tuu. Verkelle, kun puolet manasta jo mennyt. Veine ottaa ihan pirusti pokeja täällä koko ajan. First Blood ihan just vastustajille. No, toivottavasti. Mä tiiä, se käytti just flashinsäkin tossa. Tankkaa vaan ilmasi shotteja. Jaa, me saadaan first bloodi topista. Ehkä. Jee. Yeah. Taas yksi, yksi helvetin hyvä syy, miksi mä olisin halunnut ADC:ksi. No se. Joo, ihan vitu isike. GG. Tuokko sä se iisin tänne potti? Mata kuutoset ja kengät ja tuu varmaan botti.
Syndra tulee. Sillä ei kyllä ole uutin. Mä tiedän vähän ollut yhdenkin, mutta... Kolmas ottelu. Ai ihan vörtti. No mä nyt joudun käyttämään molemmat summererit, mutta on pakko mun jotenkin tällä lonellaan sillä lailla päästä tasoihin edes. Joo, ei se ollut mitenkään huonotri. Kuha pein ja saa jotain vitulainen pressuri. En saanut assisteja loppumana taas. Meille vitti. Nyt mä sain tässä olla. Joo. Mitä tolle rengerille kuilta tota fulade? Kiitosti damage. Pedus. Peli on 4-5, kun enemmän tiimisen jo AD-kärry, kun reikato. Kämpääkis hakee lusinitytön tumpua. Mun piti kyllä ottaa TP, mutta... Noo. Ei vaihdo siikin. Se oli sikäli Vardari välillä. Joo. Mä oon tavallaan ne läpi. Lässäskö Jinxi aikaisemmin, kun toi Syndra tuli vuotta? Kyllä se tois. Mä en oo kyllä nyt ihan varma. No ei vaan sanoa se kuolla sen. Älkää tehkö mitä se paljastaa, vaan mä tuun. Päästäis narentaa ja sit se vilma. Ne vittuu siihen. Täkkejä siihen. Anna veinä. Juu, en mä sitä ajatellut ottaa. No, ihan varmuudeksi vaan. Noniin. Tällaisia on ilmaiset teille. Jep. Ei ole siinäkään oikein känkkinyt mitään vaan. Ei. Menikään se apki sen jälkeen kuoli tuoksi. Kävi se tuo botissa, mutta se kuoli siinä. Se kuoli botiskin. Sillä on suurempi syy mennä alki. Maa kai varmaan kuolee. Flashas suoraan mun ball. Ai ai, synkkä kuul. Ei se mitään. No ei se kyllä mikään ihmeellinen juttu ole kassi ollut. Ei siinä tulee bottiin kyllä. Ei pitäisi ottaa Dragon, ei se ole ollut. Ottaako se sitten sun? Otto. Mä aina oon ihan vielä vitonen, ei kun kutonen. Ottaako tää shieldin mitään dragonia vastaan? Ei, no niin kuin mä arvelinkin, mutta... Eiköhän tää peli ollut tässä. No joo. Oliko se Jinxi backi? Joo. Kun mä veistan paljon aikaa, niin tuntuu. Joo. Jaksa nämä toppikammeja tulin tänne.
Tuossa on vaardi sitten. Joo, huomaa. Voidaan varmaan tiiveä sulla uut. Joo. Mä otan Googlella meidän vaan uut. Hyvä, mä otan tää vaan. Mut oikein on ihan ilman. Jos tää kondemna. Mä otan tää. Ei se. Aiku on. Jaa, tää on tää, tai no, niin, Ydyri menee kuitenkin toppiin, niin. Joo, se sai just pelastettua tuon tuolla. Saa varmaan tapettu maakaan. Sieltä näyttäis. Vai pelastaako ulti? Ei sillä mana. No niin. Nyt on jos se... Ei vaan taksais mun farmiin, niin sit se siellä. 49 kriittää. Viisitoista ja puoli tuntia vielä striimi. Sini. En tiedä. Olis tommonenkin. Kannattaa kokeilla joskus frameri solo tai normaalis. Joo, oon mä sitä joskus koittanut, mutta ne on mennyt ihan päin vittu. Kiitos tipataan. Miten se ultin kanssa sillä tehdään? Eikä Ebola vai Gugu vai... Siis... No se riippuu teamfighteissa yleensä, kun ihmiset pitää one-shottaa, niin aina ennen kuin sä ultat, niin hankit 5 ferocityä. Joo. Teamfighteissa yleensä ihmiset vetää niin kuin Gugun empowerilla, kun se one-shottaa, niin viitin kovaa. Mut sit kun mä haen yksin pikkeen, niin mä yleensä bolaan ne vaan siihen paikalle, ettei ne flashaa tai mitään, sitten ne kuvaa. Joo. Mut sit kun sä voit niinku empower bolaa samalla kun sä hyppäät, niin se tulee sille installa, niille ei oo aikaa reagoissa. Joo. Onko nyt tarkkaat pariksi? Lulu flashes. Hyvä.
sen tappua siinä. Vai tappua? Tappu. No, onko arvotis? No, voi sitä uskea toki. Jaksi niin putis. No joo, pitäähän niilläkin vähän tuolla luon. Kohta tulee Inksiulta ja Ai. Eikö sä käyttänyt se? En mä tii. Jos mä en ihan väärin nähnyt, mutta mistä veli se? Ei niin, mutta on vaikka olisi käytty. Mä tässä on tien full tankin. Tai no ei, Boots of Swiftness. Uduri pikkusen turhan lovella tuu. Kyllä se varmaan saat. En oo henkilö tiedä. Saas. Ei se oo tommi. Mä just sweepasin saman puskan. Joo, huomas. En tappaa tän kanssa jopa. Jaha! Se nuutti oikeesti osu. Mennään jos mä osun bolan tohon, niin se kuulee. Joko ois vision? Mä annan sulle vision. Tulis katoa lul. Mä kysyn miksi mä tein noin, mutta siinä on pari tuopissa. Jaska puskea toi tier 2 tuopista? Ei ne kerkeä ottais, mut ne voidaan kyllä ottaa. Niin siis. Niin niitten. Joo. Mä kuulen taas omia. No ei ne kyllä kerinny ottaa sitot. No ei. No joo, eiköhän se minuutin päästä tuossa surrenderi, mutta kattoo. Sun MMR-kin varmaan nousee ihan kivasti, kun tää on 32. Nää kaikki enemmän on vissiin 32 ja 3. Oli vissiin 1-1-kin. Ootas mä voisin kattoo. MMR pitäis nousta ihan hyvin, saa enemmän LP. Vaikuttaaks kore? Täällä on toi susi paska. Ihme susi pienessä pienekin toikin, helvetin kärpäni. Ahas. Botis on ilmasi. Siinä on ilma. Ei. Tää on lisää ilmasi. Se on nyt ready. No en mä tarvii. Tää ei näy. Katsotaan, se vois oikeesti niin tyhmä, että tulis facecheck. Kyllä pitkään aikaan pelannut Braumilla, mutta ihan mukava champ.
Selväs. Kokohan täällä ei halua surrendaa noin? En mä tiedä. Mä sieltä surrendaa sen. Aha. Toisaalta taas olla, kun en sitä ikinä tiedä. Lulu Lulu tulee sen. No, eipä se sulla varmaan paljon haittaa. Vaikka munkin kuut tekee kahtaa sitä. No joo, mä käyn tappaa. Joo. Tuon takia pitäis bolattaa, mutta piti sitten koittaa kuutta. Ja sitten heittää vittu bolaa. Tää on kaikki muu goldia näissä peleissä, paitsi mä... Joo, niin vaikka. Jinxian gold ykkönen. No ei sulla silti silleen mitenkään huonosti mene. I want to finish this, or I'm off. Jep, toi oli niin vitu järkevä lause. Jos sä haluat finish us, niin me finish us. Mulla olisi missä vaiheessa. Mä en pääse kyllä poistamaan. Flash tuli viikalla sekunnilla. Oi, paska!
hienot statsit, 0-0-19. Kyllä. Mä meidän sitten endattaava? Joo, varmaan. Mutta kun meillä on kaikki tiivittää, missä niin mä rakennetaan luotti vielä. Olis tollanen tos. Pitäis hakea varmaan ton midiin hiekaa, niin me aletaan puskeita tornin. Kai pitää sitten niille piimata, jos ei ne huomaa muuta. Vittu vein teki. Mä tarvii untyn. Maakai tuli vaan suisille ja hyppäs takaisin. Oi vittu! Ei! Ei vittu kun olisi sit viimeistä bolla, mä en saanut mun empowered tuplata. Joo. Kassi olla kuotra. Vai pento? Ei. Olisi tullut pentä, jos ei uudemmas. Eikö siis sen suhtemus? Oi aika sossi. Aika lailla juu. Jinks tulee kuppiin. Nää death timerit on niin pieniä tässä vaiheessa vielä. Vaikeentot. Nyt näitä death timereiden takia. Sama jos me saadaan tyyliä sai niillä eissi, niin päästään Nexus Tornille, niin rupee tulee uppiin. Vähän turha. Oma pressureja objektiiveja. Annan tästä sillä varmasti pois, että tää vetää topi alas ja... Joo, me on loppu topi. Kolmesti inhistä en oo varmaan ikinä nähnyt kenenkään comebackkeen. Se on ihan viito pullua, mikä määrä niitä miljoonit tulee, kun niillä on vielä jollain varmiin. Nee. Ja varsinkin, kun kellään ei oo oikein full buildia, varsinkin enemmän ADC:llä. Niin, sille ei vielä edes toista itse. Nee. Missä siinä taas mun bol? Jee, okei. Mitä se vissi vähän viitti? Ei, ehkä vähän. Kumpiin ihme otettiin eka? Totte. Midi. Ei kun midi joo. Ja se aikoistiin botti tosi. Thank you.
Onko se uduri oikein hakkaa tuota? Mä pyörin hetken tuolla vastustajan baseissa ja sitten vaikka tossa mitä kävin basessa, niin sitten vasta sai se olla tuossa. Pressure botti, kun tää inispawn. Joo, mä oon tottunut. Mä kyllä tarvii sen ottaa, mutta... Putkaan samas multa. Oli siinä. Jep. Vielä.